Termus ja tervetuloa Tekniikka Luolaan. S23 Ultra, ihan himmeen hyvä kone, ihan jäätävän kallis. Nopealla vilkaisulla voi ajatella, että käsissä on S22 Ultra, ja niin se näyttää, kamerat ja muut näyttäisi olevan ihan niin kuin ennenkin, mutta laitteessa ihan muotoilullisesti on yksi selkeä, tosi pieni, mutta ihan merkittävä ero, ainakin omassa käyttötuntumassa. Eli nämä reunat, nämä on paljon suoremmat. Eli tuo pyöristys, sitä on viilattu pikkusen pois. Ja se pelkästään jo tuo tähän laitteeseen ihan älyttömän paljon paremman gripin käyttötuntuman. Tämä on kädessä paljon mukavampi, mitä tämä S22 Ultra. Eli siitä mä kyllä tykkään tosi paljon. Tosi pieni asia, mutta se tuo jotenkin vaan tosi paljon enemmän ja parempaa tuntumaa tähän laitteeseen. No, mutta eteenpäin sano Kurrin Sampsa nallekarkkikipon ääressä. No niin, mä pistän tosta NYT nyt. Jos tykkäät katsella tämän tyyppisiä arvosteluita, niin pistä ihmeessä kanava tilaukseen. Se helpottaa meikäläisen tekemistä täällä tubessa ihan älyttömän paljon. Kiitos jo etukäteen. Muuten laitteesta löytyy niin takaa kuin edestä Gorilla Glass Victus 2. Alumiinirunko. Tosi jämyntuntunen kone. Oikeastaan jos haluaa semmoisen niin kuin laatutuntumaltaan ihan vimosen päälle olevan laitteen, niin kyllä tämä on sellainen. Mä en keksi tästä niin kuin mitään pahaa sanottavaa näin ulkoisilta ominaisuuksiltaan. IP68 löytyy ja niin edespäin, että kyllä, kaikki käy ja kukkuu. Sisuskalujensa osalta tämä tarjoaa kyllä kans juurikin sen, mitä tämän hintaluokan laitteen pitääkin. Luojan kiitos tuosta 128 gigatavun muistiversiosta on päästy eroon, eli tämä lähtee nyt 256, sitten on 512 aina sinne 1 teraan asti on noin muistivariantit. Rammia 8 tai 12 gigatavua. No muistikorttipaikkaa tässä ei valitettavasti enää ole ja tuskin enää tuleekaan. No, järjestelmän piirinä on Snapdragon 8 Gen 2 4 Galaxy. Eli käytännössä ruuvattu kellotaajuuksia pikkusen ylöspäin tuohon perusversioon verrattuna. No, kaikki toimii ihan niin kuin nykypuhelimilla näin. En huomaa oikeastaan juurikaan eroa nyt sitten vanhemman tai uudemman välillä. Kaikki vaan toimii ja rullaa tosi mukavasti. Että sitten tietysti jos sieltä ajetaan jotain benchmarkkeja sun taas, niin sitten sieltä saadaan jonkinnäköisiä eroja haettua. Mutta käytännön elämässä. No ehkä se suurin ero sitten tuohon viimevuotiseen malliin on se, että toi Exynos 2200 on nyt sitten korvattu Snapdragonilla myös täällä Euroopan markkinoilla, koska me ollaan nyt sitten siitä jääty aina vähän osattomaksi. Eli kyllä sieltä niin kuin sitä huippusuorituskykyä nyt saadaan ihan oikeasti ja kunnolla. Mä nyt tässä testin aikana ihan normaalia käyttöä, kuvien ottamista, somekäyttöä, pelailin vähän Genshin Impactia ja sun muuta, ja kaikki toimii, et ei, ei tässä ole niin kuin sen suhteen kyllä niin kuin mitään huolta. Laitteen näyttö on kanssa ihan taattua Samsung-laatua. Todella hyvälaatuinen näyttö, hyvä virkistystaajuus, 120 Hz ja niin edespäin. En keksi siitäkään mitään moitteen sanaa. No jos ulkoisesti kameraosio näyttää hyvin pitkälti samanlaiselta mitä ennenkin, niin on siellä pikkusen muutoksiakin. No pääkamera, se on nykyään 200 megapikselin sellainen, eli megapikselissä löytyy kyllä, vaikka muille jakaa. Toki sä joudut sitten erikseen valitsemaan sieltä sen 200 megapikselin tilan, ja siinä vaiheessa tiedostokoot on suhteellisen massiivisia. Ihan normikäytössä toi tallentaa 12 megapikselin kuvia, ja sitten jos sä kuvat tuolla 16:9 kuvasuhteella, niin ne on 9 megapikseliä, mitä sieltä ihan näin perusmeiningeissä löytyy. No, sit siellä on toi 10-kertainen optinen zoomi, 3-kertainen optinen zoomi, ultralaajis. Ja edessä kamera, se on nyt sitten downgradeattu, ainakin megapikselien osalta, 4-10-12. Mut en huomannut kyllä ihan käytännön elämässä
mitään suorituskyky tiputusta tai muuta vastaavaa. Kuvat näyttää tosi hyvältä mitä ennenkin. Kaiken kaikkiaan toi S23 Ultran kamerakokonaisuus, se on äärettömän laaja. Eli siitä mä oon aina tykännyt. Se ulottuma on niin iso, jos mietitään sieltä ultralaajiksesta ihan sinne 10-kertaiseen optiseen teleen, tai sitten vielä digitaalisella zoomilla pystytään ulottamaan sitä kuvanottoa vielä pidemmälle. Eli kyllä tää on markkinoiden monipuolisin kamerakokonaisuus, mitä puhelimesta löytyy. Ja yksi iso bonus, mikä Samsungilta nyt löytyy, niin noi someoptimoinnit todella monessa sovelluksessa nykypäivänä. Eli käytännössä siellä esimerkiksi Snapchatissa, TikTokissa ja niin edespäin. Siellä taustalla käytetään nyt sitten Samsungin omaa kameraohjelmistoa. Eli käytännössä noissa somesovelluksissakin sä saat sen kaiken hyödyn noista kameroista irti. Eli tässä ollaan nyt sitten päästy rintarinnan myös iPhoneien kanssa, koska iOS-alusta iPhoneit, ne on tätä somehommaa kameroiden osalta pitkään dominoinut. No laitteesta löytyy 5000 mAh akku, ja omassa käytössä se on kyllä kestänyt tosi hyvin. Mä oon harvemmin tätä ladannut ihan 100% asti, se on ollut siinä noin 80-90% mitä on akussa ollut varausta siinä vaiheessa, kun on sen nypännyt yleensä laturista irti. Ja kyllä mä sillä helposti tuommoisen 1,5 päivää pärjään. Näytön päälläoloaika, se on mennyt siinä 7 tunnin molemmin puolin. Eli kyllä sieltä varmaan niin kuin vielä lisää ruuvaamalla saataisiin lisää käyttöaikaa. Ja mä en ole tosiaankaan päästänyt sitä akkua aina ihan tyhjäksi asti. Eli kyllä tuossa niin kuin varaa on. Sanotaan näin, että Snapdragon on varmasti tehnyt hyvää tällekin laitteelle tuossakin suhteessa. Langaton lataus löytyy. Ja sitten langallinen lataus, 45 watin sellainen, toki laturia ei tule laitteen mukana, eli kauppaan pitää mennä, jos sitten haluaa tuon niin sanotusti paremman latausnopeuden sieltä saada irti. Ja vaikka sä kävisit kaupasta sen paremman laturin hakemassa, niin se ei siltikään yllä missään nimessä markkinoiden parhaaksi suoritukseksi. Mietitään, että parhaimmillaan älypuhelimet latautuu nykypäivänä noin 25 minuutissa jopa alle tyhjästä täyteen. Niin tässä siinä menee noin tunteroinen pyöreästi, että se akku on täynnä. Tietysti laakun kestolla, niin sen ehkä kestääkin, mutta se kannattaa huomioida, että jos sä haluat sitä oikein todella nopeata latausta, niin sitä sä et Samsungin laitteella valitettavasti saa. Kynä löytyy ihan tutulta paikalta täältä laitteen pohjasta. Se on jonkun verran monipuolistunut, nyt esimerkiksi Googlen sovellukset tunnistaa ton kynäeleet ja pystyy sitten muuttaa sen kirjoitetun tekstin ihan tommoseksi, no, normaaliksi tekstiksi siellä käyttöliittymässä. Mä en henkilökohtaisesti vieläkään ole sille löytänyt hirveästi käyttöä, vaikka mä oon oikein aktiivisesti kokeillut, mutta tietysti se vanha uskollinen noteporukka kyllä varmasti tosta löytää sen oman juttunsa. Mun mielestä se on ihan mukava optio tuolla olemassa. No nyt sitten kun konetta on käytännössä melkeinpä koko ajan kehuttu maasta taivaisiin, niin onks tää nyt sitten hintansa arvoinen? 1449 on lähtö. No on ja ei. Jos sä haluat monipuolisimman parhaan Android-puhelimen tällä hetkellä, niin se on tässä. Kyllä tää on melkeinpä joka mittarilla. Ja oikeastaan se kokonaisuus on tässä se, mikä merkkaa tosi paljon. Mut sitten taas, jos mietitään, että jos sä olet vaikka ihan puhtaasti laskentateho, niin huomattavasti halvempi OnePlus 11, vaikkakin joiltakin ominaisuuksiltaan karsitumpi, mutta sitten sieltä löytyy sitä jerkkua vielä pikkusen enemmän, mitä tästä laitteesta. Tai ainakin sanotaan, että normikäytössä, niin mä veikkaan, että mennään hyvin rintarinnan, ja kuitenkin hinta on selkeästi pienempi. Sitten taas S22 Ultraa saa todennäköisesti ihan kohtuu tarjouksilla vieläkin, ja ei se niin paljon tästä kilpailusta jää, että ihan peruskäyttäjä siinä sitä ihan massiivista eroa huomaa. Vaikka kamerat on päivittynyt, vaikka on uusi järjestelmäpiiri ja niin edespäin. Niin se on kuitenkin hintatietoinen valinta sekin. Eli S23 Ultra. Markkinoiden monipuolisin Android-laite tällä hetkellä suhteellisen tiukalla hintalapulla varustettuna kuitenkin. No, sinähän sen päätöksen teet. Jos sä koet, että melkein 1,5 tonnia on ihan ok raha, niin ei muuta kuin kauppaan kipin kapin, tuskin tulet pettymään. Mutta myös halvemmallakin saa
oikein pätevää konetta tänä päivänä omaan taskuun ja omaan käyttöön. Tässä meikäläisen mietteet S23 Ultrasta, ota tai jätä. Ja nähdään taas ensi videon merkeissä. Karri kiittää ja kuittaa.